huomenta kaikille. Linnut eivät vielä viserä. Yksi lintu ehkä visertää. Kello on vähän yli 6. Tervetuloa Tippin treenikouluun. Tänään ollaan Puijolla, Puijon portaissa. Portaita riittää. Tämä on hyvä pikkulenkki. Otetaan pieni tuntuma. Mennään. Ja tullaan samalla alas. Voidaan mennä joka portaalle, joka toiselle. Saadaan vähän erilainen tuntuma. Jos mennään joka toiselle, saadaan hyvä syke nousemaan. Ja muistetaan pitää kädet mukana. Tämä on tärkeää. Joka portaalla muistetaan hyvä rytmi. Jes, ja sitten se lähtee ja kun näitä portaita enemmän juoksee, saa paremman tuntuman. Kiitoksia, hyvää päivänjatkoa kaikille.